Ja tervetuloa Kauneustuben joulukalenterin 11. luukkuun. Me tehdään teille tänään video, jossa me annetaan pikkasia joululahjavinkkejä, jotka on kauneusaiheisia. Ja ihan lopussa meillä on sitten vielä mahtava arvonta. Ja saatte tietää sitten, että mitä siihen osallistutaan ja mitä palkintoja meillä on tässä videon loppupuolella. Stay tuned! Ella, saa aloittaa. Näytä meille yksi sun suosikki joululahjaksi. Joo. Elikkä tää mun yksi suosikki on, valitan, että tää ei ole paketissa, mutta tää sillä on väliä. Elikkä tää Ecotoolsin tämmönen kulmasetti asia. Tää on nyt kaksi päivän tämä toinen näistä. Mä itse käytän tätä aina joka aamu, kun mä lähden töihin, joten mä osaan suositella tätä tosi paljon. Mä suosittelisin tätä semmosille ihmisille, no esimerkiksi mun kaltaisille, jotka tykkää piirtää vahvat kulmat, mutta mun mielestä tää sopii tosi hyvin myös semmosille, jotka haluaa semmoista vähän luonnollisemmat, pehmeät kulmat. Voisko tää jotenkin niin, tää sivellin on vaan semmonen, että sillä saa semmoista tosi pehmeät jälkeen ja sitten tää toinen puoli on tosi hyvä myös häivytykseen. Ja tietenkin tää on ollut mun mielestä tosi hyvä niinku harjaamaan kulmia. Mä jatkan tällä Ellan aloittamalla sivellin linjalla. Meidän Sigmalta on ilmestynyt tää Blushing Babe Brush Set. Ja tässä tulee kolme sivellintä, ne on F5, F25 ja F40. Ja nää on aivan ihania tällaisia kuparin värisiä, eli ihan tällaisia ruusukullan värisiä, ja tässä ne näkyy siellä näissä pakkauksissa. Nää on kaikki tosi käytännöllisiä ja trendikkäitä, jos tykkää kontourista ja highlightista, ja lisäksi ne on myös tosi kauniita. Ja Sigman sivellit on tosi kestäviä, mulla on 5 vuotta ollut semmoinen sivelliset ja tykkään tosi paljon, eli voin suositella Sigman tuotteita lämpimästi. Okay. Jos me kerran puhutaan siveltimistä, niin mä otan tän. Tää näyttää tämmöseltä kenties keskiaikaiselta kidutusvälineeltä, mutta it is not. Eli mitä tällä tehdään on, sä peset sun siveltimen, this is not pesty. Sä laitat sen täältä välistä, sitten tää tietysti mitä enemmän sä tätä käytät, niin sitä enemmän tää vähän niinku venyy. Mutta tarkoitus on, että sun siveltimet kuivuu tässä, ne kuivuu tosi ihanasti muotoonsa, koska ne on täällä tämmöisessä hengittävässä kangaskaulassa. Se on joku maaginen juttu. Se on joku maaginen juttu, joka hengittää, ettei ne homehdu sinne ne sun siveltimet. Ja sit kun sä otat ne pois sieltä, niin sun siveltimet ovat kauniisti niin kuin nätissä kunnossa. Sanotaan sillä tavalla, että nää on tosi uusia Suomessa, eli jos sulla on kauneusaddikti, tyttöystävä tai kaveri, ja sä haluat antaa sille jotain semmoista, mitä kenelläkään vielä ei oikeastaan varmaan ole. Onko siellä poikaystävä? Niin, jos poikaystävä tykkää meikkaamisesta, niin voi näyttää. Tai sit jos haluat, että poikaystävä pesee sun sitä. Se on myös. Sitten on semmoinen lahjakortti, pesee koko vuoden siveltimesi. Juuri näin. Se olisi täydellinen. Joo. Elikkä nyt kun päästiin noista näistä sivellijutuista, niin voitais mennä huulijutuihin. Elikkä mulla on tämmönen Meet Matte Huge. Jotenkin. Tässä on niinku 6 tämmöstä mini huulilakka-asiaa. Ja nää on aivan ihania. Siis nää tuoksuu oikeesti jollekin suklaamintukrokanttia siellä. Ihan oikeesti me oltiin kaikki samaa mieltä, että kyllä ne tuoksuu. Tää on tosi hyvä silloin, jos niinku ei oikein tiedä silleen, että mitä niinku haluaisi ostaa jollekin, kun tietää, että ihminen käyttää paljon huulituotteita, niin tää on oikein niinku oiva tämmönen. Plus nää on tosi tämmösiä matkakokoisia. Eli sä saat ehkä joskus vuosien päästä käyttöön nää loppuunkin. Ei kumettu. Ja mun seuraava joululahjaehdotus on tällainen EOSin huulirasvapaketti. Tai EOSin huulirasvat ylipäänsä. Eli tää on tämmönen joulu limited edition paketti. Ja tässä on 2 eri makua, ja ne on Winterberry ja sitten Vanilla Bean. Nämä on oikeasti tosi hyviä huulirasvoja, ja siis, no, kuka nyt ei halua mistä edes pyöritä sen meidän huulirasvaa, mitä voi sitten kuljettaa laukussa mukana. Ja minun viimeinen, itse asiassa mä näytän 2, mutta ihan hetkellisesti, koska ensimmäinen, mulla on siis tää eka, tää Love Your Selfie, mikä on Your Cosmeticsin. Mutta, minkä mä haluan näyttää teille nyt, on tää kakkonen. Elikkä Love Yourself 2. Tälleen lyhyesti ytimekkäästi sanottuna. Tässä on baking powder, highlight, sitten on bronzeri. Täällä on ihan älyttömän ihania nämä sävyt. Mun on pakko näyttää esimerkiksi toi. Siis
niin kaunis. Samoin tämä. Tää on niinku semmonen day to night paletti. Eli tässä on huulikilto, kynä, joka on matka ja musta. Oi. Kiitos. Mä menen sinne maskara tai jotain siihen suuntaan. Kyllä kaikki se on vaan tainnut maskarastakin. Niin, tota siis tää on tarkoitettu sitä vaikka, että sä voit ottaa tän mukaan ja sulla on siinä kaikki, mitä sä voit tarvita. Haluatko me sanoa vielä jotain ennen kuin me lähdetään? Tai pitäis olla vihdoin? Me laitetaan infoboksiin, että miten sä voit osallistua tähän arvontaan. Ja jos et voita, niin näitä tuotteita pystyy ostamaan myöskin Elevenin verkkokaupasta. Kiitos Elevenille näistä meidän tuotteista ja tästä arvonnasta. Se on kiva, että me voidaan jakaa näitä lahjoja eteenpäin, niin kiitos Eleven. Kyllä. Okei, mutta nyt me varmaan sitten lähdetään jouluvalmisteluihin. Kyllä. Joo. Kiitos katselusta kaikille. Joo, kiitos tosi paljon. Kiitoksia. Moi. Mä haluan tämän. Tämän on kaiken. Herran jumala, kun ne on pörröinen ja se on niin pehmeä. Tähän on kuin pupua silittyä. Moikka ja tervetuloa Kauneustubeen 11 lukkuun. Pitiinkö sanoa sen joulukalenteri? Ai joo! Okei, kokeillaan. Moikka ja tervetuloa Kauneustubeen. Ei mä sen, mä tein omituisesti mun naamalla. Silloin kun sä aloit nyt puhumaan. Otto kolme. Tänään me ajateltiin kuvata teille jouluaiheisia.